Pojilla hyvin tasaisia aikoja tällä kaudella, 2.14-2.15 on pohjana. Siellä 12.14.05 on juossut Tommi Halonen numerolla 187 ja Juha-Matti Grundström numerolla 505 on juossut 2.14.04 siinä tämän erään kovimmat ajat tältä kaudelta. Kärjessä toiselle kierrokselle lähdössä numerolla 557 Roope Hyvärinen. 1.04.36 oli väliaika ensimmäisen kierroksen jälkeen. Toisena siellä juoksee Tommi Halonen, Iisalmen Visa. Roope Hyvärinen yhä edelleen kärjessä, mutta siellä takasuoralla Tommi Halonen ohittaa. Joukko tiivistyy kohti sitä kärkeä. Siellä on kahden kärkineljän pääjoukko siinä seuraa. Kaarutaan kohta etusuoralle ja Tommi Halonen kääntyy ensimmäisenä. Roope Hyvärinen tiukasti perässä. Tiukka loppukuri kamppailua, me aletaan sanoa, sitten siinä käy kisaerä voitosta. Ja Roope Hyvärinen tulee viemään tämän erävoiton ja sieltä kiristää Jooni Huhtala tämän erän kakkoseksi. Epävirallinen voitto.